Noin. Mikko lähtee täällä maistamaan nameja syömään. Haluatko sä, pistäpäs vettä tonne, pistä ihan varuilta, niin pistä vettä sinne ihan täyteen. No ei tässä mitään vesiä tarvita. Ei vesiä tarvita, no niin. Mille lähdetään? Niin. Vedeekö tästä tämä ensin? Siitä ne ensimmäiset. Ensimmäinen naka otettu. Pieni naka siinä on perässä jäljellä. Ei paha, ei. Toinen naka on siinä, se. Samaan putkeen. Ei tää on niin hirveempaa. Sitten on Blairia, on siinä. On se hullu. Mitä sakoja nämä oli? Naka Moritzia. Mikä on? Nämä on niitä... Ghost peppereitä. Onko tämä niitä polttavia? Kyllä. Niin minä vähän menisinkin ajata. Mutta siinä Blairissa, mutta ei ole paljon jälkää, siitä on varmaan pari lusikallista vielä riittää. Niin. No, nyt kun minä käsittelen nämä ensistä. Yritin ottaa tämän taktiikan, että minä nielaisin nämä, mutta... Tulin siihen tulokseen, että ei se taida onnistu. Nami, jami! Ei tämä paha ole. Näillä voisi tehdä hyviä källiä ruokia, kun käy hakemassa koulun keittiöstä. Niin tuikkaa sinne muutama. Voi tulla veikeitä ilmeitä. Nuorisolle. Niin. Eihän se myö kyllä, että mä menee. Ja kyllä se vielä ottaa sitä lusikkaa niin. Vähän Blairiäkin. Varmasti ota. Kyllä, saakelini. Kun on lähdetty kerran, niin. Kun on tälle tielle lähdetty, tälle tielle mennä. Altrodettiä. Sanotaan näin, että kuuluisan näyttelijän sanoin, kettis. Motherfucking snake, it is motherfucking play. Yksi. Hoija. Hoi hai. Nyt kohta ruppee potkimaan. Ei tämä vielä missään potki, minähän en ole ihminen. Nyt rupeaa saada. Silmät rupeaa hikoilemaan kohta. Se on vasta yksi lusikka. Anna. Toinen perään vaan vielä samalla poltteella, saatana. Niin perkele. Loput kaikki vedät sieltä. Niin. Jumala, miksi minut hylkäsit? Ai, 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 ai. Ai, Jumala. Älä peitä silmiä. Mitä sanoisi Simo Häyhä? Lunta.
vaan kieli viinassa suussa liikkuu. Ai jumala. Ajattelin, Emma, 7 veti noita. Emma on hurja, en minä pysty tuomaan. Vittu, kun en jääkään ennemmin. Pinnistä. Ei se oikeesti sehän ei polta. Se vaan tuntuu. Se tappaa kaikki mahdolliset eliöt. Katukataan. Oi jumalista. Kerro vaan, miltä tuntuu. Ovelalta. En tiedä, mutta... Lähtää tästä. Liian lähivakuutus. Ei toimi. Tämmöisen tilas. Meillä sit on nuo korkia vajaa. Tuossa mun näytti niin äänestä, että ei saata. Nakalotkin tulee sieltä. Vaan mitään helvetin hapsuja ne oli. Nakamoritsit. Ei jumala. Koko ajan kun sisäänpäin hengittää, niin tää niinku turtuu niinku... Korpavärkki siinä. Jos korvista niinku tulis se imu ja... Sisäänpäin. Läpivetoni. Ai vittu se tuu. Uli, juhuhu. Huomaa, mitä en oo juonut. Kato nyt roppee. Niin. Kyllä enää oot jo niin hauska vaikka. Mut et sinä edes yllyttänyt, itehän minä halusin. No ite halusit, niin. Nyt voi todeta vaatelle, kyllä se on aika kovaa kamaa toi. On. Ei tämä niinku... Mä vaan luulen, että teeskentelemättä ei kyllä pysty. Tosit pitää olla melekone houdi. Sitä minä edelleenkään ymmärrän, etteikö se Emma pysty niin muuta perkeleen lusikalle. 7 veti. No kyllä. Pitää nostaa kyllä... Hattuani. Hattua. Vieläkö nainen? Niin, ja ei semmonen, iso. Niin, semmonen pikkunen nainen. Pieni ja kaunis nainen. Niin.
Voi helvetti. Ja iso roman mies niin itkeekin saakeli siellä. Ei minä itke, mutta kun... Ole tulee. Niin, naama hikkoon. No, eiköhän tää ollut tässä. Pitääkö tähän jotain päälle vetää sitä? Tai juomista. Vettä. Tää vettä siitä kannuun. Mulla on tupakin. Kun saa tänne tuota huulista lähtemään tuo. Mut tää oikeesti niin... Tää ei välttämättä oo paha mauste. Ja se oikein käyttää, niin... Ehkä ei kuitenkaan niinku... Lähtis välttämättä... Oliko se sitkä? Ei mun koko enemmän polttopakko. Ai sitten. Oliko tämä? Tämä oli tyhjä. Joo. Sinne. En tiedä, mutta tuota... Kannattaa... Kaikki maistella ja vetää. Kyllä, ja kannattaa miettiä, että... Onko minä niin kova jätkä tuolla torilla ja Turuissa, niin... Vanha joe. Veikkaan, että kovimmat jätket löytyy näistä tämän pullon maisterijoista. Kaksi lusikkaa vetit ja kaksi nakaani. Ja kaksi nakaana, kun ne nakanotkin jo poltteli. Ja sitten tähän pitää vielä sanoa, että minä olen muutenkin ruoansulatusongelmanin kaveri. Närästyslääkettä. Närästyslääkkeitä syön. Mä en ole tämän jälkeen tarvii enää näräyslääkkeitä, kun en ne tiedä näräystäkö vaan ei, kun... Että mikä sillä polttelee, niin... Joku siellä on, mutta kun ei tiedä. Mä luulen, että ei ihan pelkänä samarina lähde kyllä tämä. Täällä on varmaan neksiumia. Ja iso annos. Tää on litra piimä. Lähtee silläkään. Että mähän niin... Mikko, niin tämähän menee sitten Facebookiin, eikö menekin? Menee tietenkin. Eihän tää voi tämmöstä jättää. Jättää ilmaa, että muutkin näkis. Niin. No perkele, jos Vanhajoe kärsii kahdesta tämmöisestä ja... Kahdesta nakaa. Nakanosta. Nakamoritsista. Niin. Nakamoritsista. Eikö se aika tulisi annettu? Kyllä. Niin kyllä se siitä, mutta... Kaikille terveisiä ja Vähäkanu Jani on hyvä kaveri. Tänään on semmosiakin vanhoja Commodore 64 hommia juteltu, että Monikaa tiedäkään. Niin. Suurimmalla osalla tässä on hajuakaan, mistä me puhut. Ei sen puolen tarvi ollakaan. Nee. Mutta näihin... Sanoihin näihin tunnelmiin. Bye bye.